Lauttasaaren yhteiskoulu on vuonna 1945 perustettu yksityinen koulu hyvien kulkuyhteyksien päässä Helsingin Lauttasaaressa. Meillä toimiva kansainvälisen liiketoiminnan lukio on Suomen johtava lukio liiketoiminnan ja yrittäjyyden opetuksessa. Kansainvälisen liiketoiminnan lukio tarjoaa opiskelijoille ainutlaatuiset puitteet monipuoliselle oppimiselle sekä unohtumattomia kokemuksia erilaisten tapahtumien parissa. Opetuksen ohella tapahtuva aktiivinen yhteistyö eri korkeakoulujen, yritysten sekä kolmannen sektorin toimijoiden kanssa innostaa opiskelijoita vaikuttamaan tulevaisuuteen ja vastaamaan muuttuvan maailman haasteisiin kestävillä ratkaisuilla. Opintojen sisältö sekä toteutustavat tukevat opiskelijan kasvua itsenäiseksi ajattelijaksi ja kansainväliseksi huippuosaajaksi. Olemme pieni lukio ja meillä opiskelijat pääsevät osaksi tiivistä yhteisöä. Meiltä saa valmiudet niin kansainväliseen kuin paikalliseenkin yhteistyöhön, verkostoitumiseen sekä vuorovaikutukseen. Yhteisöllisyys onkin yksi koulumme 4 arvosta. Me Lauttasaaressa tarjoamme turvallisen ja välittävän oppimisympäristön koko lukio-opintojen ajaksi ja toivotamme kaikki tervetulleeksi omana itsenään. Meillä yhteisöllisyys ei tarkoita pelkästään yhdessä oppimista, vaan myös yhdessä kasvamista. Tärkeä osa lukio-opintoja sekä yhteisöllisyyttä on myös erilaisten perinteiden ylläpitäminen. Monelle yksi lukion kohokohdista onkin penkkarit sekä vanhojen tanssit. Vanhojen tanssit on lukion toisen vuoden opiskelijoiden perinteinen juhlapäivä, kun taas kolmannen vuoden opiskelijat, abit, jättävät penkkareita koulunkäynnin päättymisen kunniaksi. Lukio-opintojen päätteeksi uudet ylioppilaat painavat päähänsä ylioppilaslakit. Meille ylioppilaslakki on merkki määrätietoisuudesta sekä rohkeudesta kulkea omaa polkuaan. Ylioppilaslakin lisäksi kansainvälisen liiketoiminnan linjan suorittamisesta saa erillisen todistuksen. Meiltä valmistuu vuosittain tulevaisuuden tekijöitä. He eivät odota maailman muuttuvan, he muuttavat sitä itse. Yritä ja onnistu. Hae yhteishaussa lykkiin.